Kun mä saanut tieto, että mä saan, me pääsemme Suomeen, heti minä alkoin opiskella. Sen verran opetan siskoille ja velille, että opiskelemme suomen kieli, koska me menossa siellä uusi elämä. Me ajattelimme, että se on uusi elämä ja kaikki on uusi alka meille. Suomessa on ensimmäinen kerta mä pääsin kouluun, koska aikaisemmin oma kotimaassa ja Turkissa en ikään kävinyt kouluun. Se oli vain työ ja työn jälkeen Suomessa kävinyt koulu. 17-vuotiaana että kävinyt koulu, että nyt on 20-vuotias. Aina toivotan, että jos minä menen kouluun, haluan poliisi tai lähihoitajaksi. Joensuussa apuna, että esimerkiksi maahanmuuttajapalvelu, ihan kaikista, mitä vaan. Mä kysyn ja mä pyydän heistä apua, he aina auttavat ja minun mielestä se on mahtava asia. Minulla on iso perhe, 2 veliä ja me on 4 siskoa ja isä ja äiti. Ja minulla on myös toinen perhe, että mummo ja ukki, suomalainen mummo ja ukki. Suunnitellaan, että ensi viikolla tulee käymään istumaan, juomme kahvia, tekemään näin. Ja sitten hän auttaa joskus minun tehtäviäkin myös, että mitä minä en ymmärrä, että hän yrittää silittää. Kun minä pääsin Suomeen, se oli vähän pelottaa. Mutta se oli tosi hyvä ja tosi mukava, että saanut koulu ja sisko ja veli menen koulu. Se oli tosi hyvä. Me olemme iloisia, minä ja minun perheeni.